Hei ja tervetuloa mukaan. Nyt sukelletaan yhteen todella isoon tarinaan. Tarinaan meistä, ihmisistä, Jumalasta ja siitä, miten meidän välinen yhteys oikein meni rikki. Tämä on kertomus tiestä, totuudesta ja elämästä. Kuvittele hetkin. Alussa kaikki oli täydellistä, ihan oikeasti. Jumala loi meidät ja se alkuperäinen suunnitelma, se oli elää tosi läheisessä, saumattomassa yhteydessä meidän kanssa. Mutta sitten on tämä juttu. Jumala antoi meille jotain aivan valtavan merkittävää, vapaan tahdon. Mieti sitä. Hän ei siis pakottanut ketään rakastamaan itseään. Ei. Sen sijaan hän antoi meille vapauden valita. Ja juuri tämä valinta, se on ihan kaiken ytimessä. Ja tässä kohtaa tarina saa, aika synkän käänteen. Nimittäin juuri ne meidän omat valintamme, ne rikkoivat sen täydellisen suhteen. Miten se sitten tapahtui? Mennään siihen seuraavaksi. Mikä sen suhteen sitten rikkoi? Vastaus on yksi sana. Synti. Mutta hei, mitä se oikeastaan edes tarkoittaa? Koska se on niin paljon muutakin kuin vain joku lista pahoista teoista. Ihan pohjimmiltaan synti on sitä, että me valitaan kulkea omaa tietämme. Että me istutetaan itse oman elämämme valtaistuimelle ja päätetään, mikä on oikein ja väärin. Se on ikään kuin osumista ihan ohi siitä maalista, sitä varten, mihin meidät on luotu. Ja seuraukset tästä valinnasta, ne ovat valtavat. Se loi meidän ja täydellisen pyhän Jumalan väliin ihan valtavan kuilun. Ja tässä on se suurin ongelma. Me emme pysty ylittämään sitä kuilua omin voimin. Emme mitenkään. Tällä erolla Jumalasta on todella vakava seuraus. Se on sanottu ihan suoraan, synnin palkka on kuolema. Tämä lause yksinään jo kertoo, miten isosta ja vakavasta asiasta tässä on kyse. Joten tämä ongelma on todellinen ja se koskee sinua ihan henkilökohtaisesti. Tämä kaikki johtaa meidät yhteen isoon kysymykseen. Miten sinut voidaan pelastaa? Miten tästä tilanteesta on ulospääsyä? Mutta onneksi tarina ei pääty tähän ahdinkoon, ei todellakaan. Nyt nimittäin tulee se käännekohta. Katsotaan, mikä on Jumalan aivan uskomaton radikaali ratkaisu tähän mahdottomalta tuntuvaan ongelmaan. Koska kaikesta tästä huolimatta on olemassa armo. Ja se on se toivon kipinä ja vastaus tähän kaikkeen. Ja kuinka suuri se Jumalan rakkaus sitten on? Niin suuri, että hän antoi ainoan poikansa, Jeesuksen Kristuksen, meidän kaikkien vuoksi. Tajuatko? Tämä ei ole mikään kaukainen, filosofinen ajatus. Ei. Tämä on Jumalan ihan henkilökohtainen, äärimmäisen rakastava teko, ratkaisu koko ihmiskunnan ongelmaan. Ja tässä on se koko homman ydin. Se, mitä tapahtui, oli eräänlainen vaihto. Jeesus otti ristillä kantaakseen sen rangaistuksen, joka olisi kuulunut meille, sinulle ja minulle. Me ansaitsimme kuoleman, mutta Jeesus kuoli meidän sijastamme, jotta me saisimme elämän. Ja kaikki kulminoitui 3 päivään, jotka muuttivat ihan kaiken. Ensimmäisenä päivänä hän kuoli ristillä, meidän uhrinamme. Toisena päivänä hänet laskettiin hautaan. Kaikki näytti olevan ohi, mutta sitten tuli 3. päivä. Hän nousi kuolleista, hän voitti synnin ja itse kuoleman lopullisesti. Okei, Jumala on siis tehnyt tämän kaiken, mutta miten sinä, juuri sinä, voit ottaa tämän kaiken vastaan? Nyt päästäänkin sinun osuuteesi tässä tarinassa, koska tie takaisin Jumalan luo, se on nyt auki. Ja tämä tie takaisin, se on itse asiassa yllättävän selkeä. Ensimmäinen askel on kääntyminen. Se tarkoittaa päätöstä jättää se oma polku ja astua Jumalan tielle. Toiseksi, ihan yksinkertaisesti pyydä anteeksi sitä, että olet kulkenut omaa suuntaasi. Ja sitten se 3. ja kaikkein tärkein askel, usko ja tunnusta. Ja nyt kuuntele tarkkaan, koska tässä on se koko jutun sydän. Se on samaan aikaan yksinkertaista ja äärimmäisen syvällistä. Se menee näin. Usko sydämessäsi ja sano se ääneen. Sano, että Jeesus Kristus on Jumalan poika, että hän kuoli sinun puolestasi, kantoi sen rangaistuksen, joka kuuluisi sinulle, ja että Jumala herätti hänet kuolleista. Tämä on se hetki, tämä usko ja tunnustus, joka muuttaa ihan kaiken. Ja tämä on todella tärkeä pointti. Tässä ei ole kyse siitä, että yrität olla tarpeeksi hyvä. Ei ollenkaan. Pelastus ei ole mikään palkinto, jonka sinä ansaitset suorituksilla. Se on lahja. Täysin ilmainen lahja, joka sinun tarvitsee vain ottaa vastaan. No niin. Mitä sitten tapahtuu sillä hetkellä, kun teet tämän valinnan? Mitä seuraa? Seuraukset ovat välittömiä ja ne mullistavat aiken.
Se ei ole mikään tulevaisuuden juttu, vaan se on ihan kirjaimellisesti uuden elämän alku. Heti nyt. Mitä kaikkea sinä sitten saat? No, saat ensinnäkin uuden elämän, joka alkaa tästä hetkestä ja jatkuu ikuisesti Jumalan kanssa. Kaikki tuomio ja syyllisyys, ne pyyhitään pois. Sinusta tulee Jumalan oma lapsi. Ja mikä parasta, elämäsi saa aivan uuden, syvän tarkoituksen, kun pääset osaksi hänen suurta suunnitelmaansa. Se muutos on siis täydellinen. Ja on tärkeää tajua, että tämä muutos ei ole mitään pinnallista. Se ei ole ulkokuoren kiillottamista, vaan se tapahtuu syvällä sisälläsi. Se, kuka olet, ei enää perustu siihen, mitä muut sinusta ajattelevat, tai siihen, mitä itse näet peilistä. Ei. Sen sijaan alat nähdä itsesi, niin kuin Jumala sinut näkee, rakastettuna, anteeksi annettuna ja äärettömän arvokkaana. Se muutos alkaa sisältä, ja se kyllä näkyy sitten ulospäinkin. Ja tämä kutsu on avoin ihan kaikille. Tule juuri sellaisena kuin olet, omien epäilyksienssi, kipujesi ja ongelmiesi kanssa. Sinun ei tarvitse yrittää korjata itseäsi ensin tai tulla jotenkin paremmaksi. Kutsu on sinulle juuri nyt. Joten älä odota enää yhtään kauempaa. Paras aika on aina juuri nyt. Ja siksi viimeinen kysymys kuuluukin sinulle. Milloin sinä aloitat?